Siitä sait. Mitäs meet väkisin tunkemaan sisään? Siis omaan kylpyammeeseen. Mun avaimilla. Pakkohan mun on jotain. Yrittäisit välillä sitä. Eestä ja takaa. Mä kerron asiasta poliisille. Poliisille? Joo. Sinähän et ripustele, etkä liimaile mun kaupassa yhtään mitään. Onko selvä? Hei, Se oli Mia, joka sua löi. Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? Pakkohan mun on yrittää saada se poika jotenkin makuuhuoneeseen. Hei, yrittäisit nyt ite rauhoittua eka. Haluut sä turpaa? Muutako mä tonne takahuoneeseen vai? Uskon nyt, minä en anna sulle pontikkaa. Mitä helvetti? Tervepä terve. Eiköhän laiteta pannu porisemaan. Repsotti, mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Haluut sä Ossille juhlimaan? No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä joku. Sulla ei ole varaa, Kalle. Anteeksi. Tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Mä arvasin sen. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Kuinka mä oikein? Väität sä homoistelaa valehtelijaksi? Sun naisystäväsi. Mahtaako sulle nimi äitis olla tuttu? Kyllähän mä muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitela. Sopii yrittää. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas poliisi ja avuton nainen.